Hei ja tervetuloa Millennium Gamerin Random Show'hun, jossa tällä kertaa puhutaan Tytemuunen asioista. John sanoi, että se oli ensimmäinen kerta, kun hän näki ton Riverin. Ja koska River... River sitten alkoi tekemään noita, koska hän halusi muistuttaa siitä musta. Sitä pupua samalla tavalla kuin se oli pyytänyt sitä siellä. Toinen asia, mikä Riverillä oli, jonka se antoi sille Johnille heti, oli se hernesäkki, jonka se pyysi heittämään. Ja John ei sitten muistanut sitä. Mutta sitten taas, kun se sai sen haivin, mielenkiintoista, että miten se sitten, jos se kerran lähtee mukaan sinnitteihin mukana, niin mä tiedän, olisiko se sittenkin halunnut sinne, vai onko se vaan jäänyt päälle. Mutta syy, miksi John halusi sinne, oli se, että se alitajuisesti vielä muisti sopimuksen, jonka ne oli sille tehneet. Haluaisi alkaa mennä nukkumaan. Periaatteessa Johnin kuoli. Sen jälkeen se myös halusi mennä vain siihen asti, että ne oli samassa koulussa ja oli taas yhdessä. Ja siinä kohtaa John ei enää halunnut. Koska ne on kaksosia, niin aika vaikea uskoa. Se tuntuu aika kamalaltakin, mutta kuitenkin suosi sitä. Sitten kun Joey kuoli, niin tietenkään se ei voinut ottaa niitä beta-blokkereita, koska se olisi tarkoittanut, että se olisi myös unohtanut kaiken, mitä sen alussa olisi tapahtunut sen elämässä ennen sitä. Ja se olisi tarkoittanut, että se olisi menettänyt ihan liikaa muistoja ja unohtanut kaikki, ketä se on tavannut. Ja tämän takia se sitten, koska ne olivat identtisiä kaksosia,
Niin, totta, sit se alkoi muuntaa Johnia Joeksi. Alkoi kutsua sitä. Ja alkoi suositella sille kirjoja. Pisti sen tykkäämään noista. Mä en tiedä, pisti on se oikea sana, mutta siis Johnny periaatteessa unohti kuitenkin aika paljon sen muistoista, niin se alkoi vähän niin kuin tunkea sinne uusia muistoja. Tein, että se pitää niistä oliveista ja kirjoja ja kemoja tällaista. Toki Johnny ei kuitenkaan kokonaan muuttunut, mutta silti. Pieni seikka oli se, että kaikki kappaleet. Kaikki neljä osaa, se oli neljäs, joka kesti ihan vähän aikaa, tuli siinä lopussa, kun oli jo siellä raketissa. Oli sitä, mitä Riveri oli sanonut siellä, että se usko tähtien olevan pienenä. Vastausta on muuten pyörii noin. Mahdollista. Ja jos olisi joku taivas, mä en tuomitse ollenkaan, jos uskotte tai ette, mutta jos on taivas ja sä toi kuitenkin multaa muistot, niin periaatteessa unohdat sitten, jos sä tapaat kaikki sen kuolleet, sukulaiset ja ystävät ja muut vastaavat, niin silloin sä et muista niitä samalla tavalla tai et ollenkaan. Mä tiedän sen. Mä kysyn teiltä vielä, että jos tää olisi mahdollista, niin tekisitkö itse sen? Suosittelen kuitenkin ostaa tämän pelin. Sitä jää vasta ihmiset, mun. Suosittelen myös ostamaan noin. Siinäkin puolet menee hyvän tekeväisyyteen. Sitten ei tule nyt kovin pitkä video. Jos tykkäsitte, niin tykkätkää. Jos haluatte nähdä lisää minulta kahta videota päivässä, niin tilatkaa. Jos te haluatte, jos teillä on kommentoitava tai omia ideoita, omia päätelmiä ja jos haluatte vastata siihen kysymykseen, niin kommentoikaa. Tästä ei tullut todellakaan pitkä video, että hyvät 10 minuuttia. Näette kuitenkin tuolla. Mutta jos te haluatte sanoa jotain tai jotain vastaavaa, niin katsoitte ja näkemiin.